Logistiikka on kehittynyt valtavasti viime vuosien aikana. Varastoala on nykyään paljon muutakin kuin trukilaajoa, tukkimiehen kirjanpitoa, ruutuvihkoa sekä tavaroiden paketointi. Logistiikka-alan voimakas automatisoituminen ja digitalisoituminen on aiheuttanut sen, että vaaditaan aiempaa enemmän erilaista osaamista. Automaatiot ja digitalisaatio tuo lisää haasteita ja toimenkuvan muutoksia varastoalalle. Näihin haasteisiin pyrimme täällä Tredu-logistiikassa vastaamaan. Varastonhoitajakoulutuksessa opiskelemme monimuotoisissa oppimisympäristöissä. Työskentelemme perinteisessä luokkaympäristössä, omassa opetusvarastossamme sekä työelämän tarjoamissa tiloissa. Varastonhoitajakoulutuksessa hyödynnämme automatisaatiota sekä digitalisaation tuomia työkaluja. Pyrimme vastaamaan logistiikka-alan nopeaan kehitykseen sekä työelämän muuttuviin tarpeisiin. Joo. Eli käyt keräämässä tuon asiakastilauksen okay. Ja sitten lastaat se tuonne kuorma-auton kyytiin. Selvä. Joo. Moikka, mä oon Mira. Mä opiskelen Tredussa varastonhoitajaksi. Aikuiskoulutuspuolella opiskelu on tosi käytännönläheistä ja työelämälähtöistä. Suurin osa opiskelusta tapahtuu työpaikoilla. Opiskelu on tosi joustavaa. Jokaiselle laaditaan henkilökohtainen opetussuunnitelma, eli HOKS. Koskaan ei voi tietää, mitä elämässä tapahtuu, mutta onneksi myös HOKSia pystytään muokkaamaan opintojenkin aikana. Opiskelu on tosi monipuolista, sisältäen muun muassa useita eri korttikoulutuksia. Ja myös tilat ja laitteet on meillä aivan huippuluokkaa. Okei, Mira. Sä alat olemaan loppuvaiheessa sun opintoja, niin kyllä. Oot sä ollut tyytyväinen valinta? Olen ollut kyllä tosi tyytyväinen. Että itse asiassa tosi positiivisesti yllättynyt siitä, että kuinka monipuolinen tämä koulutus onkaan ollut ja kuinka monipuolinen tämä varastoala yleensäkin on. Ja työllisyysnäkymätkin näyttää ihan hyvältä, vai mitä mieltä sä oot? Kyllä, ehdottomasti. Eli logistiikka-ala kehittyy niin kuin maailma tässä ympärillä, mutta siitä huolimatta niin näyttää todella hyvältä, että tulee automatisaatio ja digitalisaatio mukaan, mutta se, että me muututaan siinä mukana ja työn kuva tulee muuttumaan, mutta työt ei tule katoamaan mihinkään. No millaisia tulevaisuuden suunnitelmia sulla on valmistumisen jälkeen? No hetken aikaa varmaan ainakin on töissä, mutta olen ajatellut, että ehkä toi jatkokoulutus kiinnostaa, että logistiikka-insinööriksi varmaan lähden sitten jossain vaiheessa opiskelemaan. Mitä sä sanoisit nuorelle tai aikuiselle, joka nyt miettii varastonhoitajakoulutukseen hakeutumista? Mä sanoisin, että jos haluat monipuolisen koulutuksen alalle, jolla on hyvät työllisyysnäkymät, niin hae ihmeessä rohkeasti mukaan.